Surrealistien kesäkauden avausta, kevätnäyttely Fantasia ja mielikuvitusmaalareille. Mannerheimin tietä pitkin, kohti näyttelypaikkaa. Näyttelyyn osallistuvat Ritva Lindberg, Arika Crosby, Kati Aro, Natali Xavier, Susanna Koskinen, Panu Hemminki, Seppo Sevandron Seppänen, Juha Rautio, Ami Hassinen ja Olavi Tiala. Jokunen henkilö taiteellista oli paikalla. Rakennus on aika eksoottinen, vähän tällaisen 60-70-luvun taiteilijoita. Ja kun tiedekeskuksessa näyttely on jonkun verran rikustettu. Taiteilijoita elämässä varmasti toivotaan kannattaa päästä avaajasta liian kuudelta pääsääntöisestä valmista. Kokonaisuus näyttää täältä on hyvät ja väljät valoa riittää. Koska tilanne näyttelyn pitämiseen. Я вам праздник для вашего
siitä, että luomukset, joita on hyvin huolellisesti asenneltu, herättäisivät teissä myönteisiä mielikuvia. И сейчас я хочу предоставить слово зачинателю и как бы зачинателю нашей художественной группы, который тоже принимал участие в организации этой выставки, пану Panu Hemmingille kannan puheenvuoron. Hänhän on aikoinaan perustanut tämän meidän taiteilijoiden ryhmän. Noin kymmenen vuotta sitten perustettiin tämä ryhmä, johon kuuluu Suomessa toimivia surrealisteja. Kiitos omastakin puolestani, että saamme järjestää täällä ihan tiedä kulttuurikeskuksessa näyttelyä ja tervetuloa kaikki taiteen Thank you.
ollaan yskotaavan talon edustalla. Mannerheimin tiellä, kova liikenne. Kaunita kukkisrakennuksia tai niin kuin arkkitehtuuria laajasti nähtävillä. Kesän luottusta. Kulttuuri- ja tiedekeskuksessa on nyt avattavissa Suomen surrealistien näyttely. Kaikki on suunnilleen valmista, odotetaan vieraita. Kello on 20.06. Toivotetaan kaikki tervetuloa.